BMW:n tehokkaimmat mallit tunnetaan M-kirjaimesta ja nyt tähän perheeseen on saatu uusi tulokas, BMW:n kakkossarjan pohjautuva M2. Pulleet lokarit, aggressiiviset puskurit ja 4 pakoputkia antaa autolle itsevarman ilmeen ja kertoo, että nyt ei olla ihan tavallisella kauppakassilla liikkeellä. Moottorina on laajalta alueelta vääntävä turboahdettu 3-litrainen suora kutonen, josta teho löytyy 370 hevosvoimaa ja 465 Nm vääntöä. Auto on saatavilla myös manuaalivaihteistolla, mutta tänään meillä on testissä 20 automaatilla varustettu versio. Lähdetään koittaa, miten tehokas takaveto pysyy näpeissä. Sisusta on hyvin tuttua Bemaria. M-ilmettä tänne on tuotu hiilikuitusomisteilla ja värikkäillä tikkauksilla ratissa. BMW:lle ominaiseen tapaan, niin ajoasentoon varten täältä löytyy esimerkilliset säätövarat. Näin rauhallisessa ajossa alusta tuntuu hyvin jämäkältä, mutta täällä ei ole pienintäkään pintakovuutta. Jousitus suodattaa pinnan epätasaisuudet hyvin tehokkaasti ja täysin äänettömästi. Ohjaukseen on BMW:lle tyypilliseen tapaan jätetty aika paljon vastetta. Mä ainakin henkilökohtaisesti tykkään tämmöstä pikkusen jämäkän tuntuisesta ohjauksesta. Usein sen kevyyden kautta katoo paras ohjaustuntuma. Moottorista kantautuu sisätiloihin suoralle kutoskoneelle tyypillinen matala murina. Näkyvyys autosta ulospäin on hyvä. A-pilarit on kuitenkin aika massiiviset ja etumatkustajan puolella sinne jää aika iso katve siihen taakse. Nyt kun meillä on tehokas takavetoinen auto käytössä, niin kytketään kaikki ajovakauden hallintajärjestelmä pois päältä ja katsotaan, että mihinkä M2:n rahkeet riittää. Kone vääntää loistavasti. Heti tuolta 1500 kierroksesta alkaen lähdetään syöttämään vaan reippaasti kaasua, niin hyvin sitkeä moottori kyseessä. Voimaa riittää. 370 hevosvoimaa kiihdyttää tämän kokoluokan autoa enemmän kuin riittävästi. Radan pinta on paikotellen kostea ja nyt saakin olla tarkka niistä kaasun annostelun suhteen. Takapäässä on kunnon lukko, voima välittyy tiehen kummankin takarenkaan kautta ja perä lähtee kiihdytyksissä aika helposti irti. Kato, kun lähti terävästi. Nyt näin reippaamassa ajossa jämäkään ohjausvasteen edut alkaa tulemaan vielä paremmin esille, mutta ohjaustuntuma ei ole ihan kaikista täsmällisin, mitä on Bemareissa totuttu kokea. Vaihteisto toimii todella hienosti. M-sarjoissa käytetään 7-pykälästä 20-kin automaattia. Ei ole minkäännäköistä viivettä. Välittömästi kun kuski vetää viiksestä, niin saman tien pykälä on jo pesässä. Pitkään vasuriin lyödään kolmonen tupa ja lähdetään syöttää vaan kaarteeseen. Auto menee hyvin tasapainoisesti, ei yli eikä aliohjaa koko kaarteen aikana. Iskarin patti menee täysin eleettömästi. Auto asettuu kerralla maahan patin jälkeen ja voidaan saman tien lähteä kääntämään mutkaan sisään. Oikein vasen. Auto reagoi hyvin terävästi ratin kääntöihin. Ei ole minkäännäköistä viivettä ohjautuvuuden suhteen. ESC-testiin ottaa nopeudeksi 75 km tunnissa. Auto reagoi terävästi ratin kääntöön. Omalle kaistalle palautuksella perä pikkusen lähtee irtoon. Ajovakautus on hyvin kuitenkin tilanteessa ajan tasalla ja ei aiheuta minkäännäköisiä yllätyksiä. Ominaisuuksensa suhteen M2 kuuluu ehdottomasti M-tuoteperheeseen. Väkevä moottori, hieno alusta ja loistavasti toimiva vaihteisto takaa nautinnolliset kilometrit. Mutta luonnollisesti kun voimaa on paljon ja veto ainoastaan takarenkaalla, niin mutkista ulostulot on välillä vähän levottomia. Jos tästä autosta haluaa saada kaiken ilon irti, niin sillä ei kannattaa ehdottomasti suunnata moottoriradalle.